Terve! Mojo! Mä oon Sara Holm Mä oon Emma Heininen. ja me toimitaan Hämeen ammattikorkeakoulun opiskelijakunnan HAMKon hallituksessa. Mä olen puheenjohtaja. Ja mä hoidan tapahtumia ja viestintää. Kerrotaan teille vähän edustajista vaaleista. Stay tuned. Opiskelijakunta on lakisääteinen ja ilman opiskelijakuntaa ei myöskään voi olla Hämeen ammattikorkeakoulua. Ja edustajista käyttää suurinta päätäntävaltaa koko opiskelijakunnassa. Edustajistoonhan valitaan 21 jäsentä, joista sitten valitaan myöhemmässä vaiheessa edustajistolle puheenjohtaja sekä varapuheenjohtaja. Edustajista valvoo hallituksen toimintaa ja päättää opiskelijakunnan suurimmista linjauksista. Edustajistohan kokoustaa noin kerran kuukaudessa, yleensä Visamäessä, mutta käydään myös muilla kampuksilla sitten välillä. Matkakuluthan kokouksiin teille korvataan. Ehdolle asettuminen edustajista vaaleihin on alkanut. Ehdolle asettuminen päättyy 5. lokakuuta kello 16. Sä voit hakea edustajistoon, jos sä oot opiskelijakunnan jäsen ja sulla löytyy tällainen kortti. Käy täyttämässä ehdolle asettumislomake hamko.fi/vaalit. Täytä se, tuo meille Visamäen toimistolle tai postita. Tai sä voit skannata sen ja laittaa mulle sähköpostiosoitteeseen sara.holm@hamko.fi. Asetu ehdolle edustajistovaaleihin. Jee! Ehdokkaat julkaistaan maanantaina 26.10., jonka jälkeen ehdokkaat voivat alkaa kampanjoimaan itseään. Ennakkoäänestys on käynnissä 2-6. marraskuuta ja virallinen vaalipäivä sekä tulosten julkaisu on myös tuolloin 6. marraskuuta. Kaikille opiskelijakunnan jäsenille lähetetään äänestyslinkki koulun sähköpostiosoitteeseen, jonka kautta voi äänestää suosikkia. Voitte myös perustaa vaaliliiton. Lisätietoa vaaleista www.hamko.fi/vaalit. Jos haluat kysyä jotain muuta tai vaaleihin liittyvää, niin ota meihin yhteyttä. Pusi pusi!